No niin, tervetuloa taas Minecraftin ja Niko Hallen seuraan pitkästä aikaa. Tässä jaksossa olisi vähän tarkoitus siistiä tätä pikku lampea, tehdä grilli ja sitten aurinkotuolit ja jonkin sortin ehkä aurinkovarjokin. Katsotaan nyt, mitä saadaan aikaiseksi, mutta otetaan tästä eli muutetaan tää hiekka pohjaksi. Hiekkaa menee varmasti kohtuu paljon. Näkyy, niin serverillä ei kuin 3 tai 2 minun lisäksi pelaajaa tällä hetkellä, eli aika hiljasta on. Kello näyttää, tai siis mun koneen kello näyttää 23.54, eli varmaan kertoo kanssa sen, että miksi täällä on vähän hiljaista chatin puolella. Irti pois. Lowstonerille randomisti. No, ei siihen. Sitten vielä nämä reunukset. Reunukset kanssa sändiksi. Mikähän teksti tuo? Skill increase. Pusenti kesken. Oli taas käynyt serverillä joku tappaja mun eläinfarmilla. Eli kaikki elukat on taas jälleen kuolla kupsahtanut tässä välillä, kun olen ollut pois serveriltä. Otetaan tuosta pari stäkkiä hiekkaa ja katsotaanko täällä on valmiina. Ai niin, pitäisi ottaa noitakin mukaan. Oho. Sitten täytynyt sinne heittää tämmöistä irttiä tonne. Ja se näytti hienon tämän uuden gravelinkin. Yritin yhtä teksturipäkkiä käyttää, mutta se jostain syystä näyttää tältä. Eli tältä oletus teksturipäkiltä, vaikka sen ei pitäisi näyttää. Joku bugi. Näin mä. Pikku hetki. Suohma pois syömistä resursseja.
näin ikkäästi ja sitten tälle puolelle sama. Päätti kun nuo inhoittavat nuo portaaliäänet. Tästä pois. Sitten nämä peitetään tälleen, niin päästään helpommalla. Se on nopeampi vaihtoehto tuohonkin. No. Pintalakia serverille. Näin ikkäästi. Nyt olisi lampi hienosti valmis. Sitten vähän laajennetaan tänne. Minkäs kohti me lätkästään aurinkotuolit? Tossa, tossa ja tossa. Tosin tehdäänpäs tälleen vielä. Tulee vähän rantaa lisää. Sitten läbejä. Ja tulee yö. Tämmöistä on vielä yksi. Jos tohon tulisi ensimmäinen varjo, tulisi toinen varjo. Tarvitaan vielä villaakin. Sitten mulla on ruokapalkki vähän väissä. Sosta vähän se hyviä omenoita. Joo. Varmaan ihan hyvä tulee. Käyn hakemassa villaa vielä.
Juokse, juokse, juokse. Ei sitten. Hän mikki oli huonosti. Toivottavasti se nauhoitti hyvin sen tää. Ja kun dirttiä tarvitaan vähän sen. Sändit voi heittää tonne. Tää on vielä yksi. Furnaa se. Sieltä sitä villaa. Täällä. Pitäisikö tehdä vaalean siniset aurinkovarjat? Vai olisiko valkoiset paremmat vai? Vai mulla on näitä värejä mistä valita? Kaikkia villoja löytyy yksityinen rivi stäkkejä täynnä. No, laittakaa kommentteja, jos haluatte, että vaihdetaan väriä, niin vaihdetaan väriä. Tehdään nyt vaalean sinisenä. Nyt nämä varjot ainakin. Kolme. No, lyön nyt se siihen. Lykään sitä vähän liian korkea. Päästä yli. Olisiko se tommonen? Ensimmäinen varjo. Tämmöstä dirittiä. Miksi mulla on glowstonetkin on mukana? Sinne jättää ne itseisteihin. Tänne vielä viimeinen silaus. Näin. Eli tuohon asti pitäisi saada. Tää tikku ylettymään noin. Sitten voi ottaa pois. Pientä lagia sanoisinko. Mä putosin täältä alas liian aikasi. Aika jännä, että on tuommoista lagia, vaikka niin vähän on porukkaa serverillä. No, lagi kuuluu Minecraftiin. Mitä ilmeisemmin.
Tätä noin. Tämä ei mennyt kyllä käsikirjoituksen mukaan. Eli se oli niin kuin tossa kohti. Siirretään tohon nois. Onko tämä nyt samalla korkeudella? Oh. Ei oo. Noin, nyt se on. Nyt se olisi samalla korkeudella, mutta tuo taas ei, hetkinen. Liian alas tuli tuo. Vetäisi olemaan aamu. Hyvä niin. No, olisiko se siinä? Mutta sitten nämä tuolit. Tuo on täällä yksi sandiblokki. Pöllitään se tästä. Pöllimme tai lainaamme sen tästä. No, se kivi meni väärään kohtaan. Näin. Sika on tullut tänne ottaa aurinkoa. Sitten minkäs me grilli heitetään. Mitenkäs minä saisin sen toisipäin ton portaan tuohon? Aa. Meillä on irttiä. Näin. Näin, olisiko se tollanen grilli. Sitten kärsähti. Sitten saunasta muuten puuttuu lauteet. Ja kiuas. Tässä yksi päivä sen muistin, että tämä jää vähän kesken.
Tuossa kiuas. Sitten tarvitaan piippu. No, minkäs se hävisi? Sekin meni väärään kohtaan. Mitenkä nyt ei oikein niinku onnistu oikein mikään. Tossa pitäisi olla itse asiassa. Haisko tonkin samantyylisen kuin tuo grilliosuus, tommonen portas toisinpäin. Ja paljon tullut pelattua Issiin tekkittiä, kun ei meinaa osata enää normi Minecraftia pelata. No joo. Sitten lauteet pitäisi kehitellä kans johonkin. Johonkin. Tää muuten voisi jonkun semmosen väliseinällä itse asiassa rakentaa. Ei, se meni väärin. Mites mä tän laitoin? Miks se oli tosta? Toi väärin. Eli yksi liikaa. Jep, kyllä me tarvitsemme crafting benchin tänne. Sitten pitää kehitellä. Tamskirves, niin me hoituu vähän. Siinä olisi. Löylyosasto. Tonne muuten saa tonne alle, niin laittaa soihdun. Oho. Jes, meni sinne. Tunnelmavalaistus lauteiden alle. Se tarvitaan valkoista puuta.
Valkoista koivupuuta. Varmaan sitä riittää meille. Ja sitten jossain vaiheessa olisi tarkoitus myöskin kuvata sellainen video, missä tekisin automaattisen farmin, viljafarmin ja sitten nuo kookos, ei kookos kun kaakaopupufarmi siis vähän isompi kuin mitä nyt tuossa mulla on. Oho. Tarvitsinko pieni lagin poikanen. Tai sitten nämä puut eivät riitä. Ja sekin meni vielä. Misklikki. Pikkusen vaille. Mä en jaksa lähteä hakemaan puuta, niin katon tää yksi koivu tästä nuriin, niin mä en saa tarvittavan määrän. Ei, mulla olikin tuolla inventorissa valkoista puuta. Miten mä en sitä huomannut? No, nyt on lisää. Ja ovi uima-alusosastolle. Sitten tarvitaan ovi. Teenpä sittenkin tuosta puusta. Valmiiksi. Tässä tuli vähän tyhmän sijat pomppii siellä. Tota noin. Hetkinen. Sinne tuli tämmöstä pientä säätämistä. No, aina mulla ei ole foodia. Foodipalkki taas tota, niin aika lailla nollissa, niin pitäisi vissiin syödä taas jotain. Valkoista villaa. Ei hyvä, ne aika tällaisen ihme lakipiikkejä, että mä oon niinku puoli kilometriä jossain. Mustaa villaa, yksi.
Oli liikaa. Pannaanpa sitten musta piipun pää. Täällä korjataan tämä. Siitä tuli ihan asiallisen näköinen, sanotaanko näin. Joo. Olisiko tässä näin tämmönen hieno säätö tällä kertaa? Tosiaan nämä ovet ei ole lukittuna, eli tänne pääsee ihan kuka tahansa kattelemaan. Tässä on laiturikin. Uima-allas. Ja sauna on nyt viimeistelty. No, tutsa sika sauna. Mene. Sinne vaan sika kanssa löylyi. Ota omena. Ota possu omena. Ei sitten. Joo, eiköhän tää olisi tämä jakso tässä näin tällä erää. Taikka muuten eipä se olekaan. Vielä yksi tärkeä asia nimittäin unohtu. Hyvin olennainen asia. Nimittäin vesiallas. Pitää olla vettä saunassa, että millä heittää löyliä. Hyvänen aika. Sehän meiltä täysin unohtukin. Eli tällainen vesiallas. Rautaa. Muistaakseni se tehtiin tälleen näin. Raudat takaisin. Se tällainen. Toista toin tuohon. Vettä kiukalla. No joo, olisiko se nyt tällä erää tässä sitten tämä video. Se on sitten vaan ensi kertaa, että morjes.